Kaikille tervetuloa seuraamaan uutta videota. Ja nyt te pääsette taas parin kuukauden tauon jälkeen seurailemaan uutta talvivlogia. Kuvasin tämmösen viimeksi pääsiäislomalla ja silloin vähän testailtiin, että mitä toi jalka sanoo hyppäämiselle, kun mulla esiintyi silloin vähän noita särkipuja. Ja nyt ollaan tosiaan käyty fysioterapeutilla ja lääkärillä ja toi jalkaa kuntoutettu, niin nyt olisi sitten tarkoitus vähän taas testailla, että miten toi jalka reagoi tommoseen perussileetreeniin. Ja tänään mulla olisi myös muuta ohjelmaa. Mä kävin viemässä hevoset kohta laitumelle, mikä kunnostettiin viime videossa. Ja sit mulla olisi illalla kans yksi kepparitunti, jonka pidän parille mun tuntilaiselle. Sitten on hevoset sit tuolla pihalla ja tässä on tosiaan tammalaidun ja tuolla on sitten ori ja ruunalaidun. Ja äsken mä hoidin tää tallia vähän muuten, että mä laitoin ton tuntilistan valmiiksi ja sitten siivoilin tätä tallia vähän muuten. Ja seuraavaksi mä ajattelin mennä ratsastaa titolla ennen tota mun 11 tuntia, jonka mä pidän. Ja otan sen tosiaan tähän ulkohoitopaikalle kuntoon ja sitten laitan sen valmiiksi ja teen sille ruuat.
I don't deny there's some strange evolutionary process going on. But mankind won't be destroyed. The fact that you and I are working here today is evidence of that. Tosiaan tänne tuli sitten pari tuntilaista ja he laittivat tuossa hevoset kuntoon. Nyt tekee tuo piharakennuksessa ruokia heidän hevosille. Ja seuraavaksi mä hoidan Titon pois ja sitten mä käyn pitämässä heille sen estetunnin. Thank you.
sitten tää talvellakin tulla päätökseensä. Kävin siis eka ratsastamassa Titolla ja testasin sille uusia suitsia ja korvahuppua. Ja sitten tein sille ruuat ja sitten sen jälkeen mä pidin sen yhden kepparitunnin. Ja sitten sen jälkeen tuntilaiset liikutti vielä noita muita hevosia ja sitten teki tallitöitä ja sitten mä kans tein tommosia niinku semmosia pikkujuttuja tallilla. Ja mulla oli tosi kiva tallipäivä. Tää on nyt viimeinen tämmönen tallipäivä ennen kesälomaa. Ja mulla on tässä ihan viimeiset päivät vielä koulua menossa. Eikä oikeastaan enää tehdä mitään, niin nyt on tosi rentoa. Ja sitten pääsee onneksi kesälomalle jo ihan pian. Ja mulla on tää kesäkuu siis niin täynnä, ainakin ensimmäiset 2 viikkoa. Mä oon kesätöissä ja SM-kisoissa. Niin katsotaan millä tahdilla videoita tulee. Voi olla, että niitä tulee ehkä vähän vähemmän, mutta mä yritän parhaani ja kun mulla on enemmän aikaa, niin mä toivottavasti saan myös tehtyä enemmän videoita. Mutta mä haluan tälle videon muodossa toivottaa kaikille oikein hyvää kesälomaa, koska silloin kun te näette tämän videon, niin mulla on jo alkanut kesäloma ja varmasti kaikilla teilläkin. Ja pitäkää aivan ihana kesäloma ja me nähdään sitten tulevilla videoilla. Joten pistä peukut pystyyn, jos tykkäsit videosta ja muistat, että mun kanavassa et ole vielä tehnyt. Ja mä näen sitten ensi videon parissa. Moikka!